Isoisäni Oiva syntyi vuonna 1927 Pielavedessä. Isoisäni isä oli kotoisin Pohjois-Karjalasta ja hänen äitinsä oli Hämeestä. Isoisäni perheeseen kuului 3 lasta hänen lisäkseen, Pauli, Sirkka ja Ilmari. Isoisäni vanhemmat olivat kansakunnan opettajia. Oiva kävi koulua Kuopiossa, jossa häntä opetti hänen vanhempansa. Isoisälläni ja hänen nuoremmalla veljellään Ilmarilla on 9 vuotta ikäeroa. Ilmari lähti 15-vuotiaana vaihto-oppilaaksi Yhdysvaltoihin laivalla. Kovassa sumussa laiva ajoi Karille. Onnettomuudessa laivan potkuri meni rikki. Vain yksi matkustajista loukkaantui. Matkustajien piti odottaa laivan korjaamista lähes viikko. Kotiväki oli hyvin huolissaan, kun ei tiennyt Ilmarin kohtalosta mitään. Oivan veli Pauli osti 1950-luvulla kuplavolkkarin Kanadassa ansaitsemillaan rahoilla. Tuolloin ei Suomessa saanut vielä ostettua markoille länsimaalaista autoa. Pauli toi toisenkin auton Suomeen, sillä ei otettu metriäkään, vaan myytiin hyvällä voitolla autokauppialle.